Tällä kertaa mä ajattelin kokeilla vähän pohjustamista ja mä käytän tätä L'Orealin Nude Magic Blur Cream Instant Flawless Perfector. Ja tää on medium to dark skin, mutta mä koitan pistää tätä jotenkin ohuelti, niin ettei tulisi mitään erikoisia värieroja. Mutta mä sain tän silloin, kun mä tein sen My Cosmo-videon, niin sen takia tää on tän sävyinen. Ja tän pitäis nyt sitten estää sun meikkioiteen kulumista vähän, tai siis kestoa pidentää ja sellaista. Ja taas mä käytän tätä Lumenen CC-voidetta mun pohjana. Eli siis tää on tosi hyvää, eikä tää nyt mun mielestä ainakaan salamavalossa kauheasti muuttunut miksikään, joten siksi mä käytän tätä. Vaihtoehtoisesti suosittelisin käyttää tätä L'Orealin True Matchia, koska tää on myös erittäin hyvää. Ja mun mielestä tässä ei ollut SPF mitään. En kun on täällä 17, mutta ei niin kuin ole paha ollenkaan. Muistakaa valmistujaispäivänä tehdä noi korvatkin. Eli siis laitatte meikkivuodetta niin kuin tänne asti. Ihan vaan sen takia, että ne olisi sit saman väriset. Ja aika monella punotus tulee ensimmäisenä korviin. Tai yhtenä paikkana niin korviin. Joten ne kannattaa kans hitusen peittää ja sit häivyttää aina leukaraja. Ja peiteaineena mä käytän Maybellinen Fit Me Concealer. Eli siis sävyssä 15. Ja jos tää peiteaine ei vie punotuksia, niin Lumenen Red Neutralizer on tosi hyvää sitten taas siihen, jos on näppylöitä. Sitten poskipunana mä käytän Lumenen Raspberry Miracle Blush Sorbet, eli voidemainen poskipuna. Tää on tämmöisessä tuubissa, ei oo ihan näin oranssi, mitä tää nyt näkyy tässä. Ja tää on sävy 4, kesä hymyilee. Ja tää pistetään nyt ennen puuteria. Voi ottaa sormiinkin tai pistää suoraan tästä. Ihan up to you. Eikä sit leukapieliin asti levitetä tätä. Ja puuterina mä käytän taas tätä Bodyshopin irtopuuteria Loose Face Powder 02 sävyä. Mutta mikä tahansa irtopuuteri käy, valmistuja siis kannattaa aina käyttää irtopuuteria ihan vaan sen takia, että tää tosissaan kiinnittää meikkivoiteen niin paljon paremmin kuin kivipuuteri, eli semmoset kovat kiinteät puuterit. Ja tämmöisellä vipalla tai vaikka meikkisienen kuivalla päällä, missä ei ole meikkivoidetta, niin painellaan. Ja mä menen nyt vaan lähinnä semmoset kohdat, niin kuin mikä mulla kiiltää. Mutta toki kannattaa koko naamakin käydä läpi. Mulle tulee varjostukset puuterisena, niin mun täytyy nekin puuteroida. Ettei se tartu tuohon meikkivoiteeseen rumasti. Ja sit mä käytän mun varjostukseen tätä Glam Bronze L'Orealilta. Ja tää on sävy 101 Harmony Blonde, eli Blondie Harmony. Ja tää on ilmeisesti sit se vaaleampi versio. Ja mä käytän tätä siveltimellä ja tätä korostusväriä sitten sormin. Mutta ensin tosiaan käytetään tätä varjostusväriä. Täällä on kyllä tämmönenkin sivellin, jos haluaa käyttää. Et sinänsä ei tarvi olla omaa. Mä voin vaikka nyt vähän näyttää, mitä mä sitä käytän. Tällä saa hyvän tarkan varjostuksen näin, mutta sitten sun pitää myöskin muistaa vähän häivytellä sit. Sitten mä otan tämmösen Vinon leikatun siveltimen. Tää nyt on Sigmalta, mutta tosiaan mulla on muistaakseni se Ginankin versio, mikä käy ihan hyvin. Tää on vaan pehmeempi, niin käytän muuhun kasvoihini tätä. Eli mä menen vähän tänne leukapieliin. Ja sit kun menee leukapieliin, niin on muistettava myös mennä kaulalle sen väriä, koska sitten
ei tuu sitä rajaa. Ja sit mä laitan sen korostusvärin sormella. Ja vähän aamurinkaareenkin. Ei oo pakko. Ja sit jos haluaa käyttää pohjustusta, mitä mä suosittelen, että pysyy meikit silmissä koko päivän, niin mä käytän tätä Maybellinin Color Tattoo 24O. Ja tää on tämmönen kuin 35 On and On Bronze. Ja tää on tosiaan tämmönen metallinen kiva pohja. Ja tää pitää sun meikit naamassa, tai siis silmissä, ilman että ne menee kasaan. Ja tästä tulee hyvä pohjas aivan valmiiksi. Joten tää on siitä kätevä. Mä en tosin käytä niin paljon tätä pohjasävyä tässä hyväkseni, mutta ajattelin jotain semmoista, mikä ei ole netistä ostettua silmänpohjustusainetta. Niin tämä. Ja sit multa löytyy myös täältä toista kädestä tää L'Orealin Color Richie niin kun kynämalli. Sama sävy, mutta vaan tosiaan kynäs tyylisenä. Ja tää toimii myös niin kun pohjustuksena, jos ei halua ostaa tätä, mutta mä tykkään ehkä enemmän tästä. Ja ihan koko tälle liikkuvalle luomelle. Ja vähän luomivakoon, koska ne on ne, mitkä niinku kasaantuu. Ja sitten puhtaalla sormella mä häivytän tätä reunaa. Ja mun luomiväriksi mä käytän tätä Max Factorin Wild Shadow Pots. Ja tää on 101 Pale Pebble. Mutta siis saa käyttää ihan mitä vaan. Tää on vaan tosi kätevä ja tämmönen hyvä market-tuote, mistä mä tykkään erittäin paljon. Ja tätä mä pistän koko luomelle. Ja nyt kun mulla on se pohjustusaine siellä, niin se näyttää jo vähän semmoiselta varjostukselta, vaikkei siellä oikeasti ole mitään, mutta se näyttää tosiaan siltä. Ja me tehdään sinne justiinsa vähän samantyylistä, tai siis oikeastaan samanlailla, mutta vaan tällä Glam Bronzen tällä ruskealla puolella. Eli voi käyttää aurinkopuutereitakin, jos haluaa, niin näihin varjostuksiin ihan hyvin. Tää on tämmönen lämpimän ruskea, se on toinen asia, jos ei tykkää sitten, mutta... Ja sit vähän ulkonurkkaan. Ihan pikkasen vaan töpötetään tuohon ulkonurkkaan sitä. Noin. Ja sitten me mennäänkin rajauksiin. Ja tällä kertaa taas kerran käytän tätä H&M Deep Lineria, joka on mustassa sävyssä. Voi toki käyttää ruskeatakin sävyä. En tiedä löytyykö tätä tuskin. Tai kynää jos haluaa. Mutta tällä kertaa me tehdään tosi ohuet rajaukset tonne ripsen tyveen. Ja... ihan tänne ripsityveen. Ei tarvi mennä yhdellä vedolla. Noin. Eli siinä on nyt meidän eka osuus tästä rajauksesta. Ja jos ei tosiaan pääse tonne ripsityveen, niin sitten nostaa tälleen luomeen. Mut silloin ei voi pitää toisessa kädessä peiliin, että pitää olla niinku toi peilin edessä ja toisella kädellä nostaa näin ja pistää siihen ripsityveen. Mä joudun tekemään niin usein niin kuin mun asiakkaille, mutta se ei ole vaikeeta. Sen saa sinne kyllä ihan hyvin myös sillä lailla. Sitten semmonen juttu, mitä mä nyt en sinänsä periaatteessa voi näyttää, tai voin, mutta mä tiedän, että suurimmalla osalla ei ole, on tää mun Benign paletti. Ja tää on Essential Eyeshadow Palette. Ja täältä mä otan tumman ruskeen matan luomivärin. Eli siis tämmösen ruskeen. Täältä tämä. Tumman ruskea matta luomiväri. Ja tällä mä teen mun rajaukset loppuun. Mutta oikeasti ihan mikä tahansa matta ruskea luomiväri. Siitä H&M paletistakin löytyy matta ruskea. Mutta mä käytän tänään nyt tätä, koska mä en jaksa käyttää miljoonaa eri palettia. Niin matta ruskea. Ottakaa sellainen pieneen siveltimeen. Ja sitten mä menen tällä mun siveltimellä tämän rajauksen päälle. Et siitä tulee vähän pehmeämpi, että se ei ole noin kovan näköinen. Ja sitten mä katon mun alaluomesta. Eli kun tämä alaluomi menee tästä tälleen ylöspäin, jos tästä jatkuisi viiva, niin se menisi
tästä tänne näin. Ja mä otan linjan sieltä. Pistän tämän poikittain tähän. Ja vähän vaan nostan sitä tonne. Ihan vaan, että se nostaa vähän sun ilmettä. Tätä ei tosissaan ole pakko tehdä, jos ei halua. Ei missään nimessä. Mutta siis niinku riittää ihan hyvin toi pelkkä niinku, vähän blurraaminen tällä ruskealla värillä. Ei tarvitse nostaa, jos ei halua. Ja sit mä käännän mun ripset, taivaltan mun ripset. Ja käytän tätä Lumene Natural Code Eye Dramatizer Volume Boosting Mascara Waterproof. Ja mustassa, ja tää on niin hyvää ripsiväriä, tää pitää sun taivutuksen paikoillaan vaikka kuinka kauan. Tää myöskin silloin kun on tämmönen saakelin kuuma keli, niin tää on todella hyvää siihen, että kun hikoille tai mitä tahansa tapahtuu, niin ei lähde. Ja mä teen tosiaan mun kulmakarvat tässä välissä tuolla luomivärisysteemillä, mutta te voitte tehdä ne ihan millä tahansa te tykkäätte tehdä. Joten nähdään ihan justiinsa. Sitten mä käytän huuliin tämmöstä Max Factorin huulikiiltoa, mikä on numero 25, Enchanting Coral. Tää on tosi kevyt, eikä oikeastaan paljon mitään pigmenttiä sinänsä huulille tuu, joten voi toki käyttää huulipunaakin, mutta tää nyt sattuu olemaan semmonen, mitä mä en vielä kerennyt käyttää. Noin, jee! Tähän muuten voi lisätä myös dekoripsit, jos haluaa. Mutta tää ripsiväri ja tää ohut rajaus on aika hyvä yhdistelmä, niin sen takia mä en ainakaan koe tarvitsevani. Toki jos mä itse lähtisin johonkin juhliin, mä pistäisin silti, vaikka ne ei välttämättä tarvikkaan, koska se on se fiilis, mikä siitä tulee, kun on dekoripset päässä. Plus mä oon aika lailla addiktoitunut näihin, että sä voi oikeastaan mennä juhliin ilman dekoripsiä enää, kun näitä on oppinut käyttämään. Mutta ei ole tosiaan pakko tehdä sitäkään. Ja joo, eipä mulla kai mitään muuta. Mä menen nyt koittamaan tekemään hiukseni, mutta se tulee olemaan sitten ihan eri tutoriaali. Joten kiitos kun katsoit ja toivottavasti tää nyt on hyvä jollekin valmistujaisiin, niin kun oli sitten juhlakohde tai juhlissa vaan vieraana, niin tämmönen. Jee. Sori jos multa löytyy jo tämmönen, mutta mä ajattelin, että ihmisten on helpompi löytää tää niin kun valmistujaismeikki nimellä, vaikka olisikin joku samantyylinen jo, joita varmasti on jo monta. Mutta joo, nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!